Että me tosissaan viime syyskuussa julkaistiin käytännössä taas raportti, jonka nimi on käytännössä tämä, mikä tässä nyt on. Ja meidän niin kuin neljännesvuosittain julkaistavien suhdanneennusteiden osana. Ja siinä on niin kuin aika pitkä tämä tavallaan häntä, miten tähän on päädytty. Että mä itse liityn semmoiseen ryhmään kuin Eurothink Tank, minkä professori Vesa Kannianen perusti Helsingin yliopiston proffana siis. Ja siinä sitten otettiin tehtäväksi vähän katsoa, että miten tämä euroalue menee ja voisi kehittyä. Ja siinä tuli aika selkeästi sit se tulos, että niitä ei ole ihan hirveän monia niitä kestäviä tasapainoita. Käytännössä on vaan se, että hajotaan tai sitten tai tulee tämmöinen exit-mekanismi tai sitten se, että mennään jonkunnäköiseen tulonsiirtounioniin tai sitten hajotaan kokonaan. Ne oli oikeastaan ne. Ja tämä nyt on vähän semmoinen asia, että mä oon tätä niin kuin ehkä pikkasen julkisesti vähän kyllästynyt puhumaan tässä muutaman vuoden varrella. Tämä koko analyysi, mikä me tehtiin yrityksellä, niin se oli niin kuin sijoittajille. Ja mä oon niin kuin sijoittajatilaisuus käynyt puhua, koska heitä kiinnostaa tietenkin, että voisiko se tapahtua, koska siinä on sitten valtavat riskit. Ja mihin me sitten niin kuin päädyttiin oli, että joo, että kyllähän se sitten voi tapahtua. Mä nyt tässä yritän tiivistää ne näkemykset miten se voisi mennä. Tämä on semmoinen tilanne, joka elää niin kuin koko ajan. No, mun mielestä tässä jokin esityksestä kävi hyvin ilmi, niin tässä on kaiken näköistä meneillään. Ja mitä mä tässä lopuksi nyt sitten esitän, on oikeastaan niin kuin se meidän näkemys. Ensiksi nämä yleiset näkökulmat tähän tai miten tämä on mennyt ja sen jälkeen sitten, että mikä se meidän tämän hetken näkemys on tästä asiasta. Mutta semmoinen tähän, että me Eurothink Tank julkaisi tuossa pari vuotta sitten tämmöisen hypoteettisen Suomen eurosta euroamiskenaario, ja me tehtiin siihen aika paljon taustatyötä. Ja muun muassa lakiasioissa muissa konsultoitiin huomattavaa määrää lakiasiantuntijoita. Semmoinen sieltä niin kuin ilmeni, että se mitä valuuttaa maa käyttää on ihan täysin suvereenissa. Niin kuin päätätavallaan. Ainoa vaan se, että mikä on se poliittinen kustannus, mikä siihen liittyy. Että mitä ehkä Jaakkokin tässä, että se oli enemmänkin, että euros voi kyllä lähteä, mutta se poliittinen kustannus olisi kova. Mutta joka tapauksessa siihen vielä liittyy sitten semmoinen sisäpiirin tieto itse asiassa tästä Kreikan kriisistä vuonna 2015, että niillähän oli oikeastaan annettu semmoinen, että sen kun lähette, jos haluatte. Ja se Kreikan se päätös tehtiin niin kuin siitä, että pysyäkö vaan lähtee, niin hyvin semmoisessa yhdessä kokouksessa Kreikan valtiovarainministeriössä hyvin kaoottisessa olosuhteessa, jossa Janis Varoufakis sai jo sitä, että nyt vaan kiristetään EU:ta lisää ja sitten lähdetään, jos on tarpeellista. Sitten muista taisi olla sen aikainen sisäministeri, vai kukaan jo sitä toista kantaa, ja Aleksis Tsipras sitten päätti, että ei, kyllä me jäädään. Mutta se oli siis yhdestä kokouksesta kiinni käytännössä. Mutta joo, eli vaikka vähän Jaakon esityksiä niin kuin jatkaa, niin näitä PKT-sarjoja, niin jos katsotaan niin näitä vakioisia bruttokansantuotetta asukasta kohti, niin niissä on oikeastaan yksi viesti. Eli niin kuin noin, mitäköhän tämä tuossa konvergenssi kestänyt, muista ehkä 30 vuotta, mikä tarkoittaa sitä, että siinä aikana nämä elintasoerot, mitattuna vaikka täällä PKT-asukasta kohti, niin on lähentynyt, niin tuon kriisin jälkeen niin ne alkoi eriytyä jälleen. Eli jos katsotaan vaikka Suomen ja Saksan viivaa tuo ylhäällä ja sitten niin Kreikkaa täällä alhaalla ja myöskin tuo punainen, tuo Italia tuossa, niin elintasoerot on niin kuin lähtenyt jälleen kasvuun. Ja tämä on ehkä semmoinen keskeisin tekijä, mihin mun mielestä Jaakkokin tässä viittasi, että tämmöistähän ei niin kuin kestä pitkään mikään valuuttaunioni. Ja se on niin kuin semmoinen asia, että mikä valuuttaunionin historiassa tiedetään, että tämä ei ole siis ensimmäinen kerta, kun jossain valuuttaunionissa käy näin. Se on hyvin yleistä. Ja yleensä kun tämä kehitys, sitä on pystytty pysäyttämään, niin se on johtanut sitten hajoamiseen. Että se tulee se tyytymättömyys siihen. Ja jossain vaiheessa, huolimatta tästä melko voimakkaasta euroa tukevasta propagandasta, joka propaganda on vähän voimakas sana, mutta sanotaanko näin, että vaikka huomattavassa Suomen lehdistöstä on aika surutta euron puolella. Ja siis euron kritisoimisesta on jopa tehty niin kuin tämmöinen
joku näköinen petturuuden tase tai sitten ainakin jollakin tapaa taantumuksellinen. Ja se, nyt on, se on yksi syy, miksi mä en, niin kuin oikeastaan, tämä saattaa olla hyvinkin viimeinen kerta, kun mä julkisesti näistä asioista käy puhumassa, koska ei sitä niin kuin jaksa sitä leimaamista, siis ihan suoraan sanottuna. Mutta kuitenkin, niin jos eurosta puhuttaisiin ihan todellisuudessa siitä, että mitä se on aiheuttanut, niin sen kannatus todennäköisesti olisi melkoisen paljon alhaisempi. Ja tämä on tosissaan, että nämä elintasoerot alkoi kasvaa tuolloin 2008 jälkeen, ja sitten toinen on myöskin tämä pääomapako, joka jatkuu edelleen. Että just tuossa katsoin eilen, kun viimeistelin tätä, niin Saksan Target 2 saatavat oli 996 miljardia, ja nyt ollaan aivan niin kuin siinä hilkulla, että se menee se biljoona kohta rikki. Ja tosissaan sitten täällä alhaalla, niin siellä on Espanja ja Italia vetää yhä alaspäin. Sitten tämä vihreä viiva on tässä EKP:n oma tase, mikä siis kertoo siitä, tai tasapaino, mikä siis kertoo siitä vaan tuo lasku, että se on aloittanut tämän määrällisen keventämisen QE-ohjelman. Ja näistä on sitten esitetty sitä, että kuinka paljon se QE on tähän vaikuttanut, näihin epätasapainoihin se varmasti on vaikuttanut, mutta se mitä QE teki, niin kun EKP siis osti näitä velkakirjoja, niin se tutkimus, mitä on tehty, että ne jotka on niitä myynyt, on ollut lähinnä ulkomaalaisia sijoittajia. Ja ne kotimaiset, jotka on niitä ostanut, niin ne on sit, esimerkiksi kun Italiasta myynyt, niin he on sitten siirtänyt varoja Saksaan, muun muassa ehkä Suomeenkin ja muualla. Eli siis QE on ollut semmoinen keino tavallaan myöskin paeta tuolta periferiasta. Mutta tämä on toinen semmoinen kehitys, mitä ei niin kuin, tämä ei niin kuin loputtomiin voi kestää. Tässä on niin kuin hirveästi on keskusteltu siitä, että mikä näiden todellinen riski on näille maille, esimerkiksi Saksalle. Ja tällä hetkellä se konsensus on, että riski on vain siinä tapauksessa, että joku näistä alijäämämaista lähtee ja jättää sitten maksamatta nämä. Ja sitten on paljon puhuttu siitä, että kuka sen pitäisi kuitata. Jotkut sanoo, että EKP pitäisi kuitata, jotkut, että ne voisivat. Mutta käytännössä tällä hetkellä, mikä on se, niin kuin se näkemys, että se pitäisi olla jonkunnäköisen poliittisen sopimuksen sit sopia, että miten nämä hoidetaan. Nämä mahdolliset tappiot, jos joku maa lähtisi. Mutta joka tapauksessa niin tämä kertoo siitä, että pääomat suuntaa edelleenkin Saksaan ja näihin turvalliskoettujen maihin tästä periferiasta. Et oikeastaan se kriisi, mikä alkoi tuolloin, niin kuin tästä hyvin näkyy, niin tuossa 2009 jälkeen, niin se ei ole oikeastaan koskaan taittunut, vaan että tilanne on edelleenkin huono. No mutta sitten euroaluehan on siis hyvin hauras konstruktio tällä hetkellä. Pankkisektorin ongelmat on aika ilmeisiä. Niitä on saatu aika jonkun verta karsettua kasaan näitä pankkisektorin riskejä tai pienennettyä, kun katsotaan koko euroalue, mutta sitten maakohtaiset ovat aivan valtavia. Eli jos katsotaan vaikka näitä järjestelemättömiä lainoja, niin niitä on yli 40% edelleen Kreikassa ja lähes 15% edelleen Italiassa. Eli siis pankkisektori on hauras. Se talous on alkanut sakata. Saksa tosissaan vältti hyvin täpärästi teknisen taantumassa. Tuli viime viikolla tuo neljännen kvartaalin viimeinen estimaatti, joka oli siis tasan 0,0. Eli talous ei kasvanut yhtään. Q3 se oli laskenut 0,2%. Tämä teknisen taantuman määritelmähän on 2 negatiivista kvartaalia. Mutta sitten teollisuustuotannosta on tullut siis todella järkyttäviä lukuja. Eli siis no Ranskan on vielä suhteellisen ok, mutta Saksa, Italia ja Espanja. Saksan luku on, se on kovin lasku 9 vuoteen. Italiassa, Espanjassa syvin lasku 6 vuoteen. Nämä on siis todella synkkiä lukuja ja kaiken takanahan tässä on käytännössä Kiina. Eli siis tässä nyt olisin voinut tässä puhua vaikka 1,5 tuntia, jos lähdetty katsoa siitä, että mistä tämä koko euroalueen systeemi on rakentunut. Tämä nykyinen niin kutsuttu nousukausi. Eli siis tässä lyhyesti sanottuna sen, että kun tämä kriisi iski, finanssikriisi 2008, niin Kiinahan käynnisti aivan niin kuin ennätyksellisen velkaelvytyksen. Se veti maailmantalouden kasvuun. Ja sitten ne yritti siinä tehdä semmoisen pienen muutoksen niiden kasvumalliin 2015-2016, sehän sakkasi heti. Se veti maailmantalouden siinä pieneen taantumaan, sitten ne käynnisti käytännössä niin kuin tämmöisen varjopankkisektorin kautta tehdyn niin kuin velkaelvytyksen maailmanennätyksen. Se oli aivan huikea ne määrät, mitä nämä jo 2015-2016 sinne varjopankkisektorille. 2017 sitten oli keskuspankkien maailmanennätyksen vuoro, että silloin vedettiin nämä QE:t aivan tappiin siinä vuonna.
keskuspankit osti yli 2 biljoonan Yhdysvaltain dollaria eestä näitä. Ja sitten 2018 oli tämä Trumpin verojen kautta tapahtunut fiskaalielvytys. Ja nyt sitten ei ihmetellä, että missä mennään. Mutta tässä niin kuin tämän hidastuvan talouden momentumin takana on sitten koko ajan kasvanut tämä vastustus. Eli nythän parlamenttivaaleissa, EU-parlamenttivaaleissa odotetaan todella suurta voittoa populistisille puolueille. Ja tämän kautta niin nämä kyky poliittisiin uudistuksiin on huvannut ja todennäköisesti hupenee ennestään. Eli tämä joulukuussa, kun oli tämä euroalueen huippukokous, ja sitten piti liikuttaa tätä euroalueen mekanismia eteenpäin, niin sehän sitten floppasi aika lailla. Ja siinä oli hyvin pitkälle myöskin taustalla Suomen vastustus. Tämä saattaa olla, että tämä on se viimeinen naula tähän euroarkkuun. Eli siis, että tässähän oli niin kuin Macronin ajamana, Ranskan presidentti siis ajamana, oli näitä valtiovarainministeriön yhteisbudjetti ja muuta, jotka olisi niin kuin aivan välttämättömiä, että pystytään näitä euroalueen epätasapainoja, etenkin kriiseissä ja tämmöisissä tilanteissa, missä pääomapako todella kiihtyy, niin tasoittaa, niin ne jää tekemättä. Ja siinä oli Suomi hyvin keskeisenä myöskin. Nämä on niin kuin hankalia asioita siinä mielessä, että se oppi, mikä aikaisemmista valuuttaunionista on saatu, on se, että pitää olla se tulonsiirtomekanismi. Vaikka yksittäiset maat, kuten Suomi, niin kuin Jaakko tässä esitti, voisi pärjätä, niin kuitenkin meillä on se Etelä-Eurooppa, niitä heikkoja maita pitää tukea. Eli siis kun Yhdysvaltain dollariunionihan toimi pitkään ilman tämmöistä tulonsiirtomekanismia, mutta sitten tuli suuri lama. Ja siinä oli niin kuin se hetkellisesti oli jo semmoinen tilanne, en muista tarkkaan vuotta, oliko 32 vai milloin, niin New Yorkin ja keskilännen kansallisen keskuspankkien välillä ei siirretty enää rahoja. Tilanne oli niin huono, että ne katsoi täällä New Yorkin keskuspankissa, että he ei voi luottaa niihin niin kuin lupauksiin, mitä sieltä kansallisesti tulee. Ja hetkellisesti dollarialue todellakin oli hajonnut. Tämä nyt on semmoinen niin kuin pikku yksityiskohtaisesta historiasta, mikä mullekin selvisi muutama vuosi sitten erään niin kuin taloushistorioitsijan artikkelista. Ja silloin se liittovaltio yksinkertaisesti panikoi ja se rupesi vaan kaataa rahaa keskilänteen ja etelään. Ja tämä, niin kuin, tämä historioitsija, joka siitä puhui silloin, hän esitti sen aikanaan silleen, että jos ei sitä olisi aloitettu, niin se dollari olisi todennäköisesti hajonnut siihen. Ja meidän näkemys on, että euroalue koko tämän maailman osana tulee kohtaa tämmöisen suuren laman ja sitten se todella katsotaan, mikä on meidän kykymme ajaa näitä rankkoja uudistuksia. Eihän se tällä hetkellä hyvältä näytä. Ja tosissaan semmoinen akateemisesta tutkimuksesta rahaliitoista semmoinen fakta, että ne on hajonnut aina, kun se poliittinen tahto lisäintegraatio on hiipunut. Ja nyt tässä on se kysymys, että ollaanko me siinä jo? Ollaanko me siinä pisteessä euroalueella? Mutta tämä on siis semmoinen asia, että kun nämä tutkijat on katsonut useita kymmeniä rahaliittoa, niin tämä on se yksi yhteinen tekijä. Mihin ne hajoaa? Joo. No niin, vähän muutamia kaavioita tässä vielä lisäksi. Kuten tässä jo vissiin aikaisemminkin alustuksessa mainittiin, niin euroalueen valtiot on niin kuin hyvin pahoin velkaantuneita. Että tämä käänne oli tuossa 2008, jolloin jouduttiin tukemaan yksityistä sektoria tai taloutta tämän yksityisen sektorin niin kuin romahduksen takia, joka tapahtui lähinnä pankkisektorilla. Ja nehän on noussut ja käytännössä noin velkatasot ja käytännössä niin kuin selkeät alenemista on tapahtunut ainoastaan Saksassa. Vuote on pysynyt hyvin korkealla noin velkatasot. Ja korot on tietenkin aivan kuvitteellisella tasolla, ja tähän on ihan keskeisesti vaikuttanut tämä EKP QE-ohjelma. Eli tässä on musta palkilla merkitty tämä OMT, eli whatever it takes, hetki. Ja siitähän lähti sitten korot laskee, ja ne on pysynyt hyvin alhaisena tosissaan tuon EKPn QE-ohjelman takia. Siis se kun EKPn oma ja myöskin akateeminen tutkimus näyttää ihan selvästi, että euroalueella
nämä osto-ohjelmat, niiden vaikutus näkyy nimenomaan bondimarkkinoilla. Jenkeissä se levisi osakemarkkinoille, pääomavirtoihin ulospäin ja kaiken näköisiä tämmöisiä, mutta eräs itse asiassa Hollannin keskuspankin tutkijoiden tekemä tutkimus tästä jopa toteaa näistä osto-ohjelmista, että ne, niiden vaikutukset on ollut niin kuin velkakirjamarkkinoilla niin valtavia, että kun niistä ikinä yritetään poistua, niin pitää olla erittäin varovainen, ettei koko markkina mene siinä mukana. Ja nythän tässä, niin kuin, mitä on Yhdysvalloissa nähnyt, niin eihän tästä, niin kuin, tästä rahan taikomisesta todennäköisesti päästä mihinkään eroon, mutta se kysymys on siitä, että miten se pystytään euroalueella toteuttaa. Ja tosissaan niin tämä rahan taikominen tai velan luonti keskuspankkien kautta on toinen termi, millä sitä voisi kuvata, niin sehän on EKP on ollut siinä hyvin ansioitunut näiden muiden suurten keskuspankkien ohjelma. Tähän voisi vielä Kiinan keskuspankin ottaa mukaan, mutta se nyt huiteli sitten taas jopa tuo samoissa lukemissa mitä nyt. Ja tosissaan Fedi tässä nyt on yrittänyt pienentää tuota tasettaan reilu nyt 1,5 vuotta, mutta se nyt ei kuten viime vuoden lopun osakemarkkinahelus nähtiin, niin se nyt ei ole mennyt mitenkään kauhean juhlavasti ja nyt on jo puhetta siitä, että lopettaa sen tämän vuoden aikana. Ja jopa eilen illalla luin jopa, että en muista kuka Fedin presidentti, niin hän oli jo ehdottanut että keinoja on vielä käytettävissä, että he voivat myös lukita tämän Yhdysvaltojen velkakirjojen koron. Niin kuin Japanin tyyli. Joo, tämä oli tosissaan niin eilen tuli. Tämä on, niin kuin, tämä on siis todella hurjaa kamaa, että tässä nyt, niin kuin, jos tämmöiseen mennään, niin sehän toisi niin kuin Yhdysvaltoihin tämmöisen, mitä me kutsutaan rahoitusmarkkinasosialismiksi, mikä on Japanissa täydessä käytössä. Ja sitä ei ihan oikeasti niin kuin ole. Siis Japanikin on ihan puhdas kokeilu. Me ei tiedetä, kuinka pahoin vääristymiä ja muita se aiheuttaa. Et siis tilanne on, tämä on, me eletään todella poikkeuksellisia aikoja kyllä. Mut sitten EKP on toistaiseksi vaan keskittynyt vaan juttelemaan, siihen saattaa olla erityiset syyt, mitä tuossa käydään vähän myöhemmin läpi. Mut kuitenkin tämäkin on oikeastaan vähän samasta, mitä tuossa on puhuttu, niin euroalueen kyky vastata taantumaan ihan selkeästi heikentynyt. Valtiolla on velkaa enemmän kuin ennen oikeastaan kuin koskaan. Ja sitten semmoinen asia, mitä ei oikeastaan vielä niin käsitelty, koska tämä keskustelu on julkisuudessa alkanut, on tämä zombien pankkien yritysongelma. Eli tämä, mitä niin kuin tämä akateeminen tutkimus näyttää, nämä pari mitä hassua, mitä on tehty, että tämä kun EKP aloitti tämän OMT-ohjelman, niin se johti näiden zombien pankkien ja zombien yritysten huomattavan lisääntymisen euroalla. Ja se mekanismi meni sitä kautta, kun tämä poistettiin tämä valtioiden maksukyvyttömyyden riski, niin pankit rupesivat käyttämään sitä mahdollisuutta lainottaa yhä enemmän näitä heikkoja yritysasiakkaita. Eli siis heikot pankit lainotti lähinnä heikkoja yritysasiakkaita, koska jos ne yritysasiakkaat olisi mennyt nurin, olisi mennyt nämä pankitkin nurin. Ja tämä on se zombien tavallaan ongelma, mikä nähdään niin kuin joka puolella maailmaa. Ihan samanlainen mekanismi. Ja sen keskeisessä liittyy se, että sit kun aletaan rahaa tarjoa oikean alhaisen hinnalla, niin tämä mekanismi vahvistuu. Ja tämä on niin kuin semmoinen juttu, meiltä tulee tästä nyt maaliskuun alussa tai 1,5 viikon päästä raportti, jos me käydään tämä kaikki läpi. Ja tämä keskustelu on maailmalla vasta alkanut, mutta tämä tilanne on euroalueella todella paha. Koska meillä pankkien lainoituksesta, siis yritysten lainoituksesta, niin pankit vastaa huomattavasta osasta. Ja QE-ohjelma tosissaan niin todennäköisesti pahensi tätä ongelmaa entisestään. Tässä ei ole vielä mitään akateemista tutkimusta. Ja tosissaan, mutta meillä on heikko yrityssektori, meillä on heikko pankkisektori. Ja se ei ole niin kuin millään tavalla tukea sitä korkojen nousua, eikä se tuskaan kestää lamaa tai taantumaa. Eli siis tässä on niinku rakennettu tämmöinen näillä elvytysohjelmilla tämmöinen niinku pommi tavallaan tämän Euroopan talouden sisään. No sitten tosissaan niin tämä tulonsiirtomekanismi ei ole saatu luotua ja tämä kaikki mitä me nyt, tiedot mitä me nyt ollaan keskustelussa nämä EKPn eri tai siis Eurokeskuspankkijärjestelmän erinäisten viranomaisten kanssa käyty, niin se viesti on aina sama, että nämä tavanomaiset keinot on nyt käytetty. Ja QE voidaan ehkä aloittaa uudestaan, mutta siis siinä on kysyttävä, että mitä se loppujen lopuksi tekee, koska se elvyttävä vaikutus talouteen oli kyseenalainen, ollut koko ajan. Ja se, mitä nyt aivan selkeästi, niin kuin sanottiin vaikka Fedin tiedotteessa muistit, että sen vaikutus
Jos semmoista ikinä oli, niin se selkeästi hiipui, mitä kauemmin ne ohjelmat jatkuu. Mutta siis nyt kun taantuma lähestyy, niin tota euroalueen todella tota no, niin, mikä nyt olisi oikea termi, haavoittuvassa tilassa tai niin kuin, tota, ahastomassa tilassa tätä vastaanottamassa. Okei, eli hajoamisskenaariot sitten. Ja tässä on se, tota, mihin me niin kuin päädyttiin tässä syyskuun raportissa, jota ollaan puhuttu. Tästä voi olla eri variaatioita ja tämä voi mennä eri suuntiin ja tosissaan niin ihan. Mutta tällä hetkellä näyttäisi vielä siltä, että ihan puhtaasti semmoisesta niin kuin poliittisesta tyytymättömyydestä tapahtuvaa hajoaminen on melko epätodennäköistä. Kannatus on, niin kuin Jaakko mainitsi, tosi korkea ja se, että se alkaa syömään tätä niin kuin euron poliittista kannatusta, niin siinä menee jonkun aikaa. Mutta tosissaan niin, tämä on nyt, miten me ollaan katsottu, että tämä menee. Tai voisi nyt mennä. Eli EKP:n QE-ohjelman nettoistojen alasajo, se on tapahtunut. Tasehan pysyy ennallaan vielä toistaiseksi, ja EKP on ilmoittanut tai arvioinut, että se tarjoaa tukea näille eurovaltioiden velkakirjojen koroille vielä kesän asti. Ja sen jälkeen sitten, koska nettolainananto kasvaa, siis lainanotto kasvaa koko ajan, niin jossain vaiheessa on pakko ruveta näkymään sitten myöskin koroissa, koska EKP ainakaan toistaiseksi ei lisää näitä velkakirjojen tasessa pitoaan tai ostoja. Sitten on taloudellinen tai poliittinen shokki, joka on matkalla tai alkanut, ja sitten tulee taloudellinen kriisi, poliittinen kriisi, lainopillinen kriisi ja hajoaminen. Ja mä käyn nyt näin tässä sitten kaikki läpi. Tosissaan joo, EKP on lopettanut tämän netto-ostot toistaiseksi. Ja tämä taloudellisen kriisin ensimmäisen vaihe, eli ensimmäinen taantuma, on jo melko todennäköistä alkanut euroalueelle. Italia on jo taantumassa ja teollisuustuotanto laskee useissa jäsenmaissa. Myöskin Jenkeistä on tullut itse asiassa tosi karseta lukua, että tämä voi tulla tämä käännettä yllättävän nopeasti, ellei sitten Kiina jälleen panikoi ja rupeaa pumppaamaan velkaa markkinoille, mistä ainakaan meidän tietojen mukaan niin ei todennäköisesti olisi tätä lyhytaikaista likviditeettipiikkiä, mikä tuli tässä heidän uuden vuoden vaihteensa aikana, niin sen lisäksi ei olisi tulossa, mutta katsotaan. No kuitenkin. No taantuman saapuessa sitten, niin euroalueen ylivelkaantuneet maat kohtaa melko synkän valinnan tässä nykyisessä tilanteessa. Eli kun ajatellaan, että lähes kaikki jäsenmaat on velkaantuneet, Saksaa lukuun ottamatta ja Itävaltaa, niin velkaantuneempi kuin nyt kun vuonna 2010, niin että tämmöinen kriisi tulee ja korot nousee, niin niillä on käytännössä vaan euroalueella siis kaksi vaihtoehtoa. Et niillä on joko alistuu näihin Euroopan vakausmekanismiin tai ehkä mikä silloin ne saattaa olla Euroopan valuuttarahaston tukiohjelmiin tai julistautuu maksukyvyttömyksi, defaultata ja lähtee eurosta. Ja on niin kuin hyvin kyseenalaista, että suosuttaisiko tähän näihin ohjelmiin. Kreikkaa kohdeltiin niin kuin voi sanoa suoraan sitä törkeästi, tosi vaihtoehto oli aika vähän perussopimusten puitteissa, mutta mikä tahansa populistinen puolue, joka lähtee tämmöiseen näihin ohjelmiin, niin se sitten loppuu se puolue siihen. Eli nythän näyttää esimerkiksi siltä, että Tsiprashan hävii nämä tulevat vaalit Kreikassa syksyllä nykyisellä kannatuksella. Okei, no sitten syntyy tämmöinen poliittinen kriisi ja kriisimaiden johtajat pyytää EU:lta tai EKP:ltä apua. Mitä on jo itse asiassa tapahtunut Italiassa, siellä on sanottu, että EKP pitäisi taata nämä velkakirjan tasot. Ja tämä johtaa sitten lainopilliseen kriisiin. Eli kun rahaliitto luotiin, niin sen ajan ja itse asiassa tämänkin hetken poliittisten realiteettien perusteella, niin varmistettiin perussopimuksessa kaksi asiaa. Et jäsenmaat ei joudu maksaa toistensa velkoja ja EKP ei monetisoi jäsenmaidensa velkoja. Nämä on siis kirjattu artikla 125 ja artikla 123. Ja näistä nyt on tästä ykkösestä, hän on kakkosesta on jonkun verran keskusteltu, onko tämä EU-tuomioistuimen päätös jotenkin vapauttanut EKP:n tästä. Ja mehän on tässä on semmoinen mielenkiintoinen tilanne vielä tulossa, että mehän ei ole vielä kuultu, mitä Saksan perustuslakituomioistuin päättää. Eli siis meillä on vasta EU-tuomioistuimen päätös, mutta Saksan perustuslakituomioistuin, joka tämän vei tänne ECJ:hin, niin se ei ole vielä sanonut mitään. Ja mä tapasin erässä seminaarissa tämän professorin, joka oli vienyt nämä kummatkin, eli OMT-ohjelman ja QE-ohjelman sinne Saksan perustuslakituomioistuimeen. Ja sieltä tuli sellainen mielenkiintoinen viesti, että silloin kun ECJ
tai EU-tuomioistuin siunasi tämän OMT-ohjelman, niin silloin jo Saksan perustuslakituomioistuimessa käytiin kovaa keskustelua siitä, että voidaanko tämä hyväksyä. Ja tosissaan niin siellä on käyty semmoinen sananvaihto, että yksi tuomari oli kysynyt, että ymmärrättekö te, mitä tarkoittaa, jos he sanoo, että EC ei ole väärässä. No se on heti perustuslaillinen kriisi oikeastaan niin kuin koko euroalue välittömästi. Ja ei nyt tuskin niin kuin kuueesta ne uskaltaa sanoa se enempää, mutta se, niin kuin se pinna kiristyy siellä. Ja jossain vaiheessa niiden, koska niiden omaan lakiin, perustuslakiin on kirjattu nämä niin kuin erilaiset klausaalit, kun euro liityttiin, niin ne ei voi niin kuin loputtomia vaan taivuttaa sitä, vaan jos tosissaan EKP aloittaisi tämmöisen aivan niin kuin vapaan ohjelman, että se rupeaisi vaan, että me nyt ostetaan kaikkien kriisinomaiden velkoja tästä ja mitään, niin sitten on melko todennäköistä, että sitten se kuppi menisi nurin. Että tänne voisi astua tämmöinen niin kuin backstop, että sitä niin kuin tähän, niin kuin, no tuosta nyt EKP:ssä puhutaan vielä kohta vähän tarkemmin, mutta että niin kuin sitä jotenkin ajatellaan, että se olisi semmoinen ihmeinen pelastaja, mutta se on niin kuin, se on siinä mielessä kummallinen elin, että sillä kukaan ei suoraan valvo sitä. Mutta se on monella tapaa rajoitetumpi näissä perussopimuksissa kuin esimerkiksi vaikka Fed. Fed on kielletty ostamasta meidän tietojen mukaan osakkeet suoraan, mutta muuten se saa meille sitä aika lailla niin kuin vapaasti. Ja toisen sitten EKP. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen kysymys, että jos tälle tielle lähdetään, että mitä se aiheuttaa, mitä nyt joskus on, tai ollaan myöskin spekuloitu vähän tässä raportissa, mutta sitä voidaan keskustella todella pitkään, joten siihen nyt voidaan täsmää, me voidaan vain hetkellisesti niin kun ottaa pikku näkemyksiä. Mutta siis pointti näiden perusteella on, että vaikka näissä rikkaissa jäsenvaltioissa heräisi innostus tukea kriisimaita, joko antaneen vastikkeiden tukea tai ottamalla osa niiden veloista kannettavaksi, niin näähän rikkoisi näitä artikloja. Ja siis sitä aiheuttaisi niin kun perustuslaillisen kriisin jäsenmaa EU:ssa. Ja jos me haluttaisiin muuttaa näitä, niin se vaatisi kaikkien jäsenmaiden yksimielisen hyväksynnän. Ja kuten nyt tästä, niin kuin nähtiin tästä joulukuun euro-seminaarista tai huippukokouksesta, niin sehän ei nykypoliittisessa tilanteessa käytännössä onnistu mitenkään. Ja siis euroalueen instituutilla ei siis nykymuodossa ole laillista mahdollisuutta tukea jäsenmaat vastikkeettomasti. Ja tämä oli niin kuin tämän niin kuin Kreikankin 2015 kriisin ytimessä, että mitä vaikka Varoufakis puhui tästä, Antoni, että piti näitä makroluentoja euroryhmälle, niin käytännössä se oli niissä kaikista niin kuin oikeassa, että ei se näin mene. Mutta kun ei ole niin kuin mahdollisuutta lähteä tämmöiseen tukimekanismiin ilman, että rikottaisi näitä sopimuksia. Ja se on niin kuin tosi, ne asettaa poliittiset johtajat todella hankalaan tilanteeseen, että miten sä tämän ratkaiset. Ja siis se, että on niin kuin kansainvälisessä oikeudessa tai lainkäytössä on semmoinen käsite, että jos kansainvälisen sopimuksen yksi kohta rikotaan ihan selkeästi, niin sen jälkeen sopimus käytännössä mitätöity. Ja siis niin kuin sitä, mitä Kreikan kriisin aikaa pohdittiin, että jos niin kuin tästä ruvetaan vaan antamaan tukea, antamaan kaikkea anteeksi, niin se voi olla, että se menee, että niin kuin nämä sopimuksen sitovuus vaarantuu. Me ei tarkkaan tiedetä, että oliko tämä yksi keskeinen tekijä, mutta todennäköisesti, koska ainakin nämä lakiasiantuntijat, mitä me kuultiin, niin jotkut heistä sanoivat, että tämä on luultavasti ollut siellä taustalla. Eli tässä on niin kuin, laki ja politiikkahan on ihan täysin synkassa, niitä voidaan muutella sopimuksia ja pykäliä sen mukaan, jos on poliittista tahtoa, mutta siinä on myöskin poliittisia. Laki siis ilmentää sitä poliittista tahtoa, ja jos ruvetaan sitä yhtäkkiä niin kuin vaan rikkomaan, niin se tarkoittaa myöskin sitä, että on poliittisia, sitten tulee poliittisia kustannuksia maksettavaksi. No joo, okei. Mutta sitten tästä EKP:n rajattomasta bailout-mekanismista vielä, mitä jotkut on väläytellyt. Ja siis EKP on todennäköisesti mahdollista käynnistää se QE uudestaan, mutta mikä sitten se vaikutus olisi? Pystyisi ehkä pitää korot kontrollissa, mutta yksi sellainen asia, mitä niin kuin ei julkisuudessa ihan hirveästi ole reposteltu, on, että yksi syy, miksi EKP lopetti tämän, oli se, että sillä oli niin kuin raporttien mukaan, alkoi olla jo melko paljon ongelmia saada Saksan velkakirjoja. Ne on niin kuin turvasatama, ja niistä ei haluttu luopua jotkut sijoittajat millään hinnalla. Eli
EKP, okei, aloitan QE, jos ei saada, varsinkaan jos tulee taantuma muu, niin se ei saataisikaan nostettua niin kuin Saksan velkakirjoa, niin sitten pitäisi poiketa pääoma-avaimesta taas ja ruveta ostaa vaikka sitten Italian velkaa. Ja tässä menisi se arka 123 sitten siinä. Ja me nyt ei tiedetä, että onko nämä, niin kuin puhuttu paljon noista helikopteripudotuksista nyt tuota, no, missä käytännössä siis keskuspankki vaan antaisi rahaa kansalaisille. Me ei tiedetä, että onko tämä euroalue mahdollista. Ilmeisesti siihen nyt ainakaan mikään sopimus ei sitä suoraan kiellä valtioiden kieltä. Mutta nämä todennäköisesti ei juuri auttaisi, koska ongelma olisi jälleen valtioiden maksukyvyttömyys, jos korot nousi, tai sen uhka. Ja sitten tämä setelirahoitus tosissaan, niin kuin tässä, eli ne ruvettaisiin suoraan antaa valtiolle rahaa, niin se rikkoisi tätä artiklasta 123, ja on erittäin todennäköistä, että sitä vastustettaisiin kyllä niin kuin kynsiä hampain Saksassa etenkin. Siellä se Weimarin tota, no, niin tasavallan ongelmat niin, ja hyperinflaatio siellä, niin aivan varmasti tulisi aiheuttaa kovaa vastustusta. Ja muutenkin tämä on tämä koko keskustelu, tämä nyt vähän poikkeaa tässä, mutta tämä on kummallinen tämä ajatus siitä, että keskuspankit alettaisiin vaan antaa sitä rahaa, kun me tiedetään, että se johtaa niin kuin inflaatioon. Ja tämä niin kuin, että jos sitä on kriiseissä annettu toisinaan, niin okei, okay, that's fine, se on niin kuin toiminut, mutta kunhan se on lopetettu aina. Mutta semmoinen yleinen jotenkin, niin kuin tämmöinen vaikka mitä Salvini on sanonut, että EKP pitäisi taata kaikki korot ja muut, niin se niin kuin loputtomiin se ei niin kuin yksinkertaisesti voi kestää. Jos EKP, ja semmoinen asia, että jos EKPlle sattuisi tulemaan tappioita näistä sen omistuksista, mikä tietenkin jos tase kasvaa, niin se paisu niin jossain vaiheessa tulee vääjäämättä, niin se pitää pääomittaa. Tai sitten se pitää korvata ne niin kuin painamalla tätä rahaa, eli käyttämään senioraketuloa. Ja niin kuin tämä on hyvin, hyvin kyseenalaista, että miten tämä niin kuin loppujen lopuksi sitten toimisi. Ja vaikka niin kuin lähdettäisiin siihen tilanteeseen, että okei, annetaan EKPlle valtaa, että se voi tasata nämä kaikki velat, mutta kun se on vaan viivyttämistä. Me ollaan nähty se tähän asti. Siis me ollaan niin kuin Fedin kaikki keskeiset keskuspankit on vaan viivyttänyt sitä korjausmekanismia. Sä et voi rahalla korjata sitä rakenteellisiin ongelmiin. Voi jatkuu yllättävän kauan. Mutta niin kuin se on ainoastaan vaan, että sillä ostettaisiin ehkä lisää aikaa. Pahimmassa tapauksessa saattaisiin siihen, että meillä alkaisi tosissaan olla ongelma tästä tota no niin, inflaation kanssa jälleen kerran. Okei, no kun näitä ei oikeasti ole, tai siis kanhua voidaan potkia eteenpäin, mutta semmoista poliittista halua tämän projektin pelastamiseksi ei ole, niin sitten käytännössä se hajoaminen on vääjäämättä jossain tasolla edessä. Ja siihen voidaan ajatella, että siinä on viisi skenaariota. Ensimmäinen on se, että puretaan tämä euro yhteisestä sopimuksesta, jaetaan se. Jotkut maat lähtee eurosta, joku maa lähtee eurosta, tai sitten on tämä viimeinen pahin skenaario, että euro hajoaa kontrolloimattomasti. Ja tämä on tietenkin selvää, että euroalueen purkaminen yhteisestä sopimuksesta aiheuttaisi kaikista vähiten sekasortoa. Eli kontrollin purkamisessa niin voisi olla esimerkiksi tämmöinen, että palattaisiin ekuun, joka oli tämä European Currency Unit, eli Euroopan valuuttayksikkö. Ja tässä olisi niin kuin se etu, että jos kaikki tekisi tämän, niin nämä kaikki euromääräiset sopimukset käytännössä, siis velat, pysyisi edelleen euromääräisinä. Ja semmoinen tota no, niin pieni hienoista se olisi, että EKP:hän voisi tässä järjestelmässä oikeastaan niin kuin ajaa alas. Ja tota no, niin kaikki, ainakin teoriassa kaikki sen tota no, niin omistuksessa olevat velkakirjat voitaisiin vaan niin kuin kuitata sen niin kuin tappioksi alasajettavan yksityisen instituutin, joka se tarkoittaisi niin kuin ehkä noin 30% velkamäärän alentamista. Ja sitten nämä target kakkoset, niin ne, tota, niiden saatavien vastuuden kohtelu, niin ne sit pitäisi sovittella poliittisella tasolla. Tämä on se, niin kuin se utopia. No tätähän ei, niin kuin, en mä näe tätä tapahtuvaa eikä ennen kukaan muukaan. Mutta me ollaan niin kuin tätä paljon mietitty. Ja myöskin niin kuin Eurotink Tankin kesken, ja tota, se tämä olisi se, millä se pystyttäisi tekemään, niin kuin tavallaan peruutettaisiin. Mutta poliittista halua, tahtoa tai mitään muutakaan tämmöiselle ei toki ole, siinä on aivan liikaa niin kuin arvovaltatappio muuta. No sitten on esitetty, että euroalue voitaisiin jakaa kahteen tai useampaan alueeseen, ja jos sitten yhden muodostaisi nämä kilpailukykyisemmät ja toistensa rahapolitiikkaan jo pidempään tottuneet maat, kuten Itävalta, Saksa, Hollanti. Jokaiselle alueelle tulisi, tai kummallekin alueelle tulisi oma keskuspankki, ja EKP-tase sitten vaan purettaisiin näiden välille. No, okei.
Tämä voisi ihan hyvin toimia niin kuin tuota, no, niin näiden kilpailukykyisempien maiden kesken ehkä, koska ne on tottunut, mutta siis ne eteläisten maiden tai kriisimaiden ongelmat niin olisi edelleenkin niin kuin, hyvinkin polttavia ja ne ei niin kuin, luultavasti tämä niin kuin pieni devaluaatio, mikä tässä devaluoituu, mikä tässä tulisi tästä tuota, no, niin niiden asettamista omaan ryhmään, niin se nyt olisi vain hetkellinen hupi tai tuota, no, niin apu. Että ne keskinäiset niin kuin taloudelliset epätasapainot jatkaisi todennäköisesti kasvua ja sitten olisi taas tämä setille rahoitus ja muut pitäisi nostaa esiin siellä. Ne ei vaikuta kauhean tuota, no, niin todennäköiseltä. No, ryhmän maita voisi erota eurosta yhteisen sopimuksella. Niin, että eurosta olisi sovittu kuin euroopin maiden tai koko euroalueen kesken, tai sitten tosissaan yksittäiset maat voisivat palata kansallisiin valuuttoihinsa. Tämä kontrolloimaton hajoaminen, joka sitten on tämä kaikista niin kuin karsein skenaario, eli siis jos jostain syystä meidän niin kuin poliittinen yhtenäisyys meni siihen sille tasolle, että kaikki vaan sanoisi, että me lähdetään, niin tämähän olisi niin kuin, niin kuin huomattavia siirtymiä aiheuttaisi globaalin rahoitusjärjestelmään. Eli siis käytännössä kun ajatellaan, niin euromääräiset omaisuuserät, kaikki velat, sopimukset muuten, koska katos kokonaan, tai sitten ne pitäisi määritellä uudelleen uuteen valuuttaan. Erittäin massiivinen pitkä prosessi. Tämä on muun muassa Sixten Korkman on nostanut tästä, puhun näistä ne helvettikustannuksista, ne liittyy nimenomaan tähän. Valtioita, yrityksiä, pankkeja, maksukyvyttömyyden massiivisessa määrin luultavasti. Ja tässä on se, että nämä valtioiden velat, niinhän ottaisi niin suuret tappiot EKP:lle, tasepainos voimakkaasti negatiiviseksi tai pääoma, ja tota, jos kun poliittinen kohesio ei olisi, niin sille ei sanotaan, niin kun, tai sen poliittista kohesiota sen pääomittamiseen ei olisi, jos käytännössä ainoa on vaan mahdollisuus, että se ilmoittaisi sitten se konkurssi ja sanoisi, että se on siinä. Euroopan pankkijärjestelmän romahtaisi vielä globaalin rahoitusjärjestelmän mukana. Tämä on se kaikista pahin skenaario. Ja se voisi tietenkin aiempia sen tota lisäksi, että että euro hajoaisi, nämä sisäiset epätasapainot on niin suuria, että siinä voisi mennä EU sinne samalla, koska nämä poliittiset kiistat kasvaisi ihan mahdottomiksi. No, me nyt ei vielä ainakaan toistaiseksi pidetä tätä kovinkaan todennäköisenä, mutta ja todella toivotaan, että siihen ei mennä. Mutta se olisi kuitenkin, se on kuitenkin siellä taustalla. Ja tässä on niin kuin, tämä on vähän väläytelty ja en tiedä, onko se käytännössä mahdollista, mutta me tarvitaan nyt viimeisen exit-mekanismi myöskin eurosta. Eli nythän tästä Brexitin osalta nähdään, että onnistuuko tämä EU-tasolla, mutta nimenomaisesti se tarvitsisi myöskin euroalueelle. Se on nämä, kun sitä yhteisvastuuta on rakennettu EKP:n kautta ja sitten näiden Euroopan vakausmekanismin kautta, niin se on tehnyt tästä vähän hankalammin. Eli jos tätä yhteisvastuuta ei olisi, niin tämä exit-mekanismihan siinä olisi oikeastaan vain riskinä se, että se olisi niin kuin tartuntaefekti, kun yksi maa lähtee, niin sitten muut seuraisi. Mutta kun nämä yhteisvastuut on, niin se on todella hankala sekin. Okei, no tämän hetken tilanne ja sitten meidän ennusteet, miten tästä menee. Eli nyt näyttää siltä, että globaali taantuma painaa päälle, todennäköisesti alkaa tänä vuonna ehkä syksyyn mennessä. Ellei sitten tosissaan aloita, ellei Kiina ja nämä suuret keskeiset keskuspankit aloita uusia massiivisia elvytysohjelmia jo käynnissä olevien lisäksi. Ja ensi vuonna sitten syystä, joita mä nyt en mene sen tarkemmin, niin taantuma todennäköisesti syvenee sitten globaaliksi lamaksi. Vanhat jännitteet nousee pintaan euroalueella, kun nämä valtioiden velkakirjojen korot alkaa nousta. Ja Italia, ehkä muutkin heikot jäsenvaltiot ilmoittaa, että joko osa niiden veloista ahtaa yhteisvastuulle tai ne lähtee. Syntyy tämä poliittinen lainopillinen kriisi. Poliittinen kohesio on heikko, niin yhteisymmärryksen tukitoimista ei päästä. Sijoittajat menettää luottamuksen euro heikompiin maihin, pääomapako kiihtyy ja EKP aloittaa paniikin sitten uuden kuen. Ja tämä on se, mitä voidaan ajatella, että tämä on melko mahdollinen skenaario. Ei meidän tule seuraavaksi tapahtua. Mutta sitten, mitä sitten? Ja tässä nyt sitten voidaan mennä mihin suuntaan vaan käytännössä. Mä nyt esitän tässä yhden tämmöisen näkemyksen, mitä ollaan pohdittu. No joo, eli siis huolimatta tästä EKP:n QE:stä, niin pako turvasatamiin käynnistyy. Ja sitten sen takia niin Saksan velkakirjojen ylikysyntä estää EKP toteuttamista tätä pääomaan mukaista velkakirjojen ohjelmaa. Osto-ohjelmaa, eli käytännössä se joutuu lopettaa sitä himmaamaista todella paljon. Pankkikriisi käynnistyy Saksassa Italiassa. Italia eroaa, ilmoittaa jättävänsä maksamatta kaikki ulkomaisomistiset velkansa,
mikä tarkoittaa myöskin EKP-omistuksia. Pankkikriisi levii Ranskaan. Ja nämä EKP tulee tästä Italiasta sen verran tappiota, se ei ihan vielä nollaa sen pääomaa, mutta vetää se hyvin lähelle. Niin, niin markkinat alkaa epäillä EKP:n kyky hoitaa tehtäviä näiden tappioiden vuoksi ja markkinapanikki kasvaa. Ja tämä on siis se asia, mitä niin kuin historiallisesti katsotaan, niin kuin mitä keskuspankilla on tapahtunut. Eli kun niiden tappiot kasvaa, niin markkinoiden usko niiden toimintaan menee. Ja se, että ne ei ole siinä mielessä kaikki valtiota. Tässä on niin kuin parikin IMF:n tutkimusta. Toki pienemmin keskuspankilla, mutta historiassa, miten nämä menee. Mutta tämä on niin kuin semmoinen, mitä yleisesti ei ymmärretä. Tämä voi hyvin herkästi käydä. No sitten sen markkinapanikin takia, niin Kreikka ja Portugali eroaa euroalueesta. Ja tosissaan tämä EKP:n pääoma tippuu negatiiviseksi, mutta se pääomitetaan sitten Saksan aloitteesta ja Suomen hallituksen vahvalla tuella. Target 2 saataviin näiden erojen maiden kanssa haetaan poliittista sopimusta. Euroopankin pääomitetaan tai ajetaan alas ja syvä lama. Euro pienenee, mutta selviää. Mutta tässä on nyt sitten muutama kysymys. Eli siis mitä tapahtuu, jos EKP:tä ei pääomiteta? No se on sitten hyvä arvaus, mutta ei sinne luultavasti mitään hyvää käy. Ja kuinka kauan sitten nämä niin kuin kansalaiset jaksaa näitä euron jatkuvia kriisejä, niin kuin vaikka Suomessa, ja kuinka kauan jatketaan niin kuin tukea tätä yhteistä europrojektia. Ja nämä on niin kuin semmoisia asioita, että näitä pitäisi pohtia vähän enemmän, että miten tämä euron kehityskulku saattaa mennä. Ja sitä ei niin kuin tehdä riittävästi. Ja se nyt ehkä, toki nyt on hiihtoloma, mutta näkehän tästäkin, että ei tämä nyt kiinnostus ole kauhean valtavaa näihin asioihin tällä hetkellä. Mutta se ehkä olisi hyvä alkaa pikkuhiljaa kiinnostumaan, koska tämä taantumahan nyt niin kuin tulee tuolla taustalla koko ajan, ettei taas ajattaisi niin kuin sammutetun lyhdyn sit kuilusta alas. Ja niin kuin me ollaan niin kuin Eurothink Tankissa tai porukassa, me ollaan monta kertaa tässä sanottu, kun siinä yhtä raportin tehdessä paljastui, että meillä ei ole enää kohta kotimaista maksujärjestelmää. Siis meillä on kyky hoitaa pankkiklieringiä ja korttimaksuja niin kuin semmoisen järjestelmän, joka on siis suljetulla järjestelmällä, pelkästään Suomen suljetulla järjestelmällä. Jos tämmöinen euron katastrofaalinen hajoaminen tapahtuisi, niin se on mahdollista, että nämä maksujärjestelmät menisivät kiinni ja sitten oltaisiin niin kuin tosi nesteessä. Eli pitäisi varautua siihen mahdollisuuteen, että vaikka Suomi pärjää eurossa, niin monet maat ei pärjää. Ja sitten, että kannattaako siihen ylipäätään sitten ruveta miettimään sitä, että jäädäänkö siihen hinnalla meillä hyvänsä, vai sitten jos alkaa jostain kulmasta hajoa, niin pitäisikö sitä sitten miettiä, että lähtäisikö mekin. Eli vienti on kuitenkin Suomelle niin keskeinen tekijä ja siinä oma valuutta voisi auttaa. Mutta tämmöisiä pohdintoja, että kiitoksia.